Tervetuloa minunkin puolesta. Eli minä olen ruotsalaisen Matti täällä Hollolassa hyvinvointijohtajana. Ja pyrin vähän nyt sitten avaamaan tätä viitekehystä, että mitä tuossa meidän kunnanjohtaja aloitti, että mitä me ollaan sitten niin kuin ikään kuin palvelualueella tehty. Tässä oikeastaan taustaksi tuossa eilen tässä Päijät-Hämeen sivistystoimen ohjausryhmässä kävi vieraana tämmöinen kunta-agentti Tanja Stolperi. Ja hän siellä otti tämmöistä mielenkiintoista keskustelua tähän hyvinvointiin ja terveyden edistämiseen tämmöisen syrjäytymisen prosessin kautta, että kuka omistaa tämän syrjäytymisen prosessin, johon mä sitten vastasin, että kuka haluaa omistaa, niin minä mielelläni luovutan sen omistajuuden heti, ettei tarvitse. Eli kaikki me tiedetään, että tämä on valtava kokonaisuus, missä jokaisen rooli on aika lailla tärkeä. Ja mä oon yrittänyt nyt vähän avata sitä, että miten me Hollolassa on ikään kuin tätä kokonaisuutta lähdetty sitten toteuttamaan hyvinvoinnin palvelualueella, joka on siis 2017 on muutettu sivistystoimesta hyvinvoinnin palvelualueeksi. Eli on niin sanotusti entinen sivistysjohtaja. Mutta kun tämä hyvinvointinäkökulma tuli sen verran vahvaksi, niin me lähdettiin ikään kuin jo vähän ennakoiden siihen mukaan. Eli lähestytään tätä asiaa ihan ikään kuin siitä näkökulmasta, mitä se oletettavasti tulevaisuudessakin on. Meidän hyvinvoinnin edistäminen on ihan sitä arkipäivää ja arkipäivän työtä. Se ei ole mitään sen erikoisempaa ikään kuin tästä lähtökohdista. Toimintojahan tehdään, mutta se, että miten me niitä tehdään ja miten me sitä kokonaisuutta tarkastellaan, niin siihen on pyritty näihin prosesseihin tuottaa hiukan uudenlaista näkökulmaa. Eli tässä on meidän lapsiperhepalvelut. Meillä on strategisena tavoitteena parhaat lapsiperhepalvelut. Eli mitkä on ikään kuin siinä keskeisesti tämmöisenä ikään kuin isompana elementtinä. Meillä on tämä integroitu alkuluokkatoiminta, on yksi iso osa. Eli Hollola on yksi niitä ensimmäisiä kuntia, jossa meidän esiopetus on edelleen niin sanotusti varhaiskasvatuksen alla hallinnollisesti. Mutta toiminnallisesti me toteutetaan alkuluokkatoimintaa ja on tehty sitä nyt toistakymmentä vuotta. Se on ihan kivaa, kun nyt ministeriössäkin ovat alkaneet pohtia, että voisikohan tämmöinen esiopetuksen ja perusopetuksen integroiminen olla jossain määrin tämmöinen kehittämisen tulevaisuus, niin siinä tilaisuudessa oli kiva todeta, että juu, tulkaa tutustua, miten se käytännössä toimii, kun me ollaan tehty sitä 10 vuotta. Ja te, jotka olitte eilen Kalliolan koulussa, niin tavallaan näitte siitä jo sitä elementtiä, että miten se käytännössä toimii. Uudet oppimisympäristöt. Tietenkin Kalliolan koulu on tässä nyt yksi semmoinen selkeästi iso elementti kokonaisuus, eli ollaan aika vahvasti viety näissä uusissa kiinteistöissä myöskin tätä käytännön toteutusta ja toimintaa hiukan eri tavalla kuin mitä sitä perinteisesti on tehty. Eli meillä on pyritty luopumaan semmoisesta luokkasidonnaisesta ja opettajakeskeisestä toiminnasta ikään kuin lasten ja sen ryhmän tarpeista käsin. Eli meillä on pyritty kaikessa toiminnassa siihen, että lapset on keskiössä. Tämä näkyy meillä ihan keskeisesti tuntikehyksessä. Meillä on lasten määrä jonkun verran laskenut tässä tämän vuosikymmenen aikana, mutta meidän tuntikehys on kirjaimellisesti pysynyt samana koko tämän vuosikymmenen. Ja se on yksi niitä elementtejä, mistä voi niin kuin viranhaltijana sanoa ja pedagogina, että tämähän on niitä asioita, joka ei yleensä kiinnosta oikeastaan juuri ketään. Huoltajia kiinnostaa lähinnä palveluverkko, koulukyydit, kouluruuat ja tällaiset asiat. Mutta harvemmin nousee keskusteluun sitten se, että onko edellytyksiä toteuttaa sitä toimintaa siellä yksikössä. Eli onko meidän henkilökunnalla resursseja tehdä sitä perustehtävää, mikä heillä on. Vaatimukset on lisääntynyt aika voimallisestikin niin lainsäädännön kuin ikään kuin tämän toimintaympäristönkin muutoksen myötä. Niin se edellyttää sitä, että tällä perustoiminnalla, joka on nimenomaan juuri sitä hyvinvoinnin ylläpitämistä ja hyvinvoinnin edistämistä, niin ne perusresurssit, peruskivet pitää olla kunnossa. Ne on meillä pystytty toteuttamaan varsin hyvin. Ja sitä kautta ihan samalla tavoin kuin soten puolella on aina puhuttu perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon ikään kuin kulujen jakautumisesta, meneekö ne oikein. Siellä on ollut vähän sitä aina nokkapokkaa näin maallikkokielellä sanottu näiden ikään kuin palvelukokonaisuuksien välillä. Tämä ihan sama ilmiö on meillä myöskin perusopetuksessa. Jostain syystä sitä ei vaan Suomessa juuri nosteta esille. Erityisopetuksen ja erityisen tuen ikään kuin käyttö alkaa olla jo 40% tuosta tuntikehyksestä, mikä on todella paljon, mutta se kertoo juuri siitä,
siitä elementistä, että haasteita on myöskin siellä tuen palvelujen puolella ja lasten osalta, jos puhutaan ihan tästä perusopetuksesta. Se on myöskin sellainen suhde, jota kannattaa seurata, jota kannattaa katsella, että miten se missäkin kunnassa ikään kuin menee. Ja resurssoidaanko siihen? Tarve on kuitenkin olemassa. Riippumatta siitä, puhutaanko syrjäytymisen ehkäisystä, puhutaanko oppimisen tuesta, puhutaanko perhetyön tarpeesta tai niin edelleen. Kaikki elementit sisältyy nimenomaan tähän kokonaisuuteen. Sitten tämä nuorten toiminta ja tuki, sitä meillä vapaa-aikapäällikkö tulee tuossa iltapäivällä vielä vähän kertoa enemmän, en lähde siihen syventämään, mutta me on pyritty uudistamaan tätä nuorisotyön toimintamallia hiukan siitä perinteisestä enemmän semmoiseen tarvekohdennettuun toimintaan, mikä on tuottanut meille aikamoista tulosta. Ihan tämmöinen käytännön asia, kun lähdettiin organisaatiossa muuttaa toimintatapaa, niin meillä oli vielä 5 vuotta sitten jonkinlaisia järjestyshäiriöitä tuossa läheisessä kauppakeskuksessa. Tänä päivänä niitä ei ole. Ja me ei lähdetty millään kieltotaulutoiminnalla liikkeelle tai vartijoiden lisäämisellä, vaan lähdettiin siihen perustoimintaan ikään kuin puuttumisella. Et mitä me tehdään? Palvelemmeko me näitä nuoria sillä tavalla, että heillä ei syntyisi tarvetta mennä sitten oleskelemaan tai viettämään aikaa kauppakeskukseen. Tämä on yksi semmoinen keskeinen elementti. Ja median perusteella niin ei me olla ainoita kuntia, jossa ikään kuin tämmöinen pieni haaste on ollut tässä opetuksen ulkopuolella. Ja myöskin päivähoidossa sitten on pyritty monipuolistamaan toimintaa. Mutta mä otan esille sillä tavoin, mikä on yksi semmoinen positiivinen elementti, joka tässä meitä kaikkia on kohdannut tässä viimeisten parin vuoden aikana tällä hallituskaudella. Me puhutaan, ja niin kuin tässäkin oli ikään kuin toive otsikossa, että miten tehdään niin kuin tämmöistä yli hallintorajat ylittävää yhteistyötä. Mä otan tähän tämmöisen tapani mukaan hiukan kriittisen näkökulman. 90-luvulla, kun opiskelin, meillä silloin puhuttiin monialaisesta yhteistyöstä. Siitä on kulunut vuosi tai 2, nyt ollaan vuodessa 19. Nyt mä rupean ensimmäistä kertaa näkemään, mitä se on se monialainen yhteistyö. Siitä on ollut puhetta tosi paljon tässä viimeisen 25 vuoden aikana, mutta tämän LAPE-hankkeen myötä on ruvettu pikkusen avaamaan sitä ydintä, eli millä lailla ikään kuin lapsi- ja perhepalveluiden osalta. Ja mä nostan sieltä semmoisen ytimen oikeastaan esille, mikä on tämän koko DIAn funktio, ja se tuntuu unohtumaan aina näissä keskeisissä elementeissä. Meillä on erilaisia toimijoita, meillä on varhaiskasvatusta, meillä on perusopetusta, meillä on oppilashuoltopalvelua, meillä on erikoissairaanhoitoa, meillä on sosiaalityötä, meillä on perhetyötä, ja sitten on kolmas sektori. Kaikki me tosiasiassa ollaan pidetty aika lailla tiukasti kiinni sitä meidän omista reviirirajoista. Ja tämän valtakunnallisen prosessin myötä me ollaan nyt ensimmäistä kertaa pääsemässä siihen, että jutellaan keskenään. Odotetaan vähän katsoa, että mitä te teette, tehdäänkö me sitä samaa, tehdäänkö me päällekkäisyyttä, voitaisiko me kuitenkin tehdä tässä ikään kuin yhdessä. Ja kolmas sektori on ikään kuin tullut uutena mausteena tähän elementtiin. Ja tässä on meillä todellakin 1000 taalan paikka. Miten me sitten eri puolilla valtakuntaa tätä hyödynnetään ja miten tätä pyritään edistämään. Eli mä oon nostanut sieltä sen avaintekijäksi tämän kokonaisuuden ja eri toimijoiden ymmärtämisen. Mä annan tämmöisiä konkreettisia esimerkkejä ikään kuin siitä, että miten tämä nimenomaan linkittyy tähän hyvinvoinnin edistämiseen, on se, että jos meillä koululla on ikään kuin tämmöinen haastava tilanne vaikkapa lapsen kanssa, me annetaan lapselle voimakkaasti tukipalveluja. Me tehdään 6 tuntia päivässä lapsen kanssa töitä, mutta sitten se lapsi jää ikään kuin itsekseen sitten siitä, kun se koulu loppuu ja aloitetaan seuraavana aamuna alusta, kun siellä kotona ei ikään kuin tämä kokonaisuus pysynytkään hallussa ja me lähdetään siitä samasta seuraavana päivänä taas 6 tuntia jalalla. Mutta jos meillä onkin se aktiivinen ja tiivis vuoropuhelu sen sosiaalityön tai perhetyön kanssa, niin siinä rupeekin muodostumaan siihen toiminnalliseen kokonaisuuteen jo ehyt vuorokausi. Ja kun me saadaan näitä ehyitä vuorokausia sinne 10, niin sitten alkaa hiukan tulemaan jo tulosta. Mutta tämä edellyttää sitä, että me toimijat itse käydään sitä aktiivista dialogia keskenään. Opettajat ei käytä aikaa siihen, että no, me ollaan tehty se jo se lastensuojeluilmoitus ja ei sillä sote ole vieläkään tehnyt mitään ja kulunut jo 2 vuorokautta. No eihän se näin tämä homma mene. Ei me käytetä siihen energiaa, vaan meillä täytyy olla tämä foorumi, mistä me lähdetään liikkeelle. Että kaikki ymmärtää, mitä me toisemme tehdään ja pystytään sitä tekemään yhdessä. Ja tästä LAPE-kokonaisuudesta niin me pyritään ikään kuin ulosmittaamaan juuri tämä, että meille syntyisi sellaiset aidot dialogifoorumit toimijoiden kesken, jossa tätä päällekkäisyyttä niin
ja ikään kuin toistemme tekemisen tietoisuutta niin pystyttäisiin viemään eteenpäin. Se on tässä niin kuin meidän näkökulmasta äärimmäisen tärkeä. Annan yhden pikkasen raflaavan esimerkin myös. Meillä joskus silloin tällöin tulee sellaisia lääkärin todistuksia, joissa lääkärit määrittää sitä, että missä lapsen opetus pitäisi antaa ja millä tavalla. Me ollaan otettu siihen ihan selkeästi sellainen linja, että jos te keskittyisitte nyt siihen terveydenhuollon diagnooseihin ja keskittyisitte niihin ja me hoidetaan sitten tämä opetuksen elementti, koska mun tietääkseni siellä ei minun koulutuksessa ole sitä lääkärikoulutusta, eikä lääkärillä ole tietääkseni sitä pedagogista koulutusta, mutta jos me yhdessä ikään kuin pystytään sitä käymään sitä keskustelua, niin tilanne on ihan toisenlainen. Silloin ei myöskään sille lapselle, jonka pitäisi olla tässä ikään kuin keskiössä, tai se perhe, niin ei synny sitä tilannetta, että viranomaiset ikään kuin käy tässä dialogia keskenään, että mikä mun lapselle on parasta. Me lähestytään sitä professionaalisesta näkökulmasta, ja tämä on se syy, miksi mä nostin tämän keskeisimmin tässä elementissä esille. No sitten perusopetuksen kokonaisuudessa, jos tarkastellaan sitä, varhaiskasvatus on aika hyvällä vauhdilla tulossa jo ikään kuin näihin samoihin elementteihin. Siellä puhutaan nyt jo tämmöisestä erityisvarhaiskasvatuksesta ja nyt on sitten tämä poliittinen teema ollut tässä, tämän esiopetuksen laajentaminen. Niin siellä ollaan ihan hyviä, mutta me ei olla niissä elementeissä vielä vasta kun ikään kuin kehitysvaiheessa, kun vähän katsotaan, että mihin suuntaan se menee. Mutta perusopetuksen osalta, niin nyt te olette havainnut tämän yhden esimerkin sieltä Kalliolan koulusta, että miten me lähdetään sitä toimintaa muuttamaan. Mä en tiedä, toiko teille rehtori esille sen, että se on siinä mielessä uniikki koulu Suomessa, että meillä perinteisesti tämmöinen luokkasarjaisuus tarkastellaan siitä näkökulmasta, että on ykkösvuosiluokka ABC, kakkosvuosiluokka ABC ja niin edelleen. Mehän ollaan siellä Kalliolan koulussa romutettu tämä toimintamalli kokonaan. Meillä onkin siellä solu 0-6. Eli niin sanotusti tämmöisestä perinteisestä ryhmäjaosta, niin ollaan lähdetty siihen kehityskaareen ikään kuin mukaan. Ja se homma toimii. Mutta se edellyttää sen loistavan henkilökunnan, mikä meillä on sitä toteuttamassa. Eli he on vahvasti sitoutunut siihen. Ja siellä on tässä perusopetuksen kokonaisuudessa nimenomaan tässä tarkastelussa on tämä osallistaminen hiukan niin kuin laajemmassa kontekstissa. Miten me otetaan niitä oppilaita mukaan, miten me se päivä viedään ikään kuin läpi nimenomaan tästä elementistä hyödyntää ja nyt kun infra on muodostettu sillä tavoin, että meillä ei ole tämmöistä perinteistä luokkakeskeistä, opettajakeskeistä toimintamallia, vaan lähdetään lapsen ryhmän tarpeiden kautta ja se ryhmä resurssoidaan riittävällä tavalla. Ja silloin meillä on mahdollisuus saada sitä myöskin konkreettisesti niin sanotusti tulosta aikaiseksi. Meillähän on aika vaikea perusopetuksessa mitata tätä kausaliteettia siitä sijoitettu euro suhteessa saatu tulos. Mutta yksi keskeinen elementti on siinä se, että tuleeko se sitten ulos sitten tästä perusopetuksen putkesta, eli saako päättötodistuksen. Ja se on semmoinen aika tärkeä elementti, mihin me tehdään koko se perusopetuksen kaaditöitä, että jokainen meidän oppilas saa perusopetuksen päättötodistuksen. Ja siitä voin ihan ylpeänä todeta, että viimeisen 4 vuoden aikana 2 lasta ei ole saanut määräaikaan mennessä perusopetuksen päättötodistusta. Eli se on yksi semmoinen mittari, mihin me on keskitytty, että se koko elementti menee, mutta se vaatii sen käytännössä 10 vuoden työn sinne taustalle, että meidän mahdollisuudet on pystytty avaamaan. Ja kun tämä prosessi viedään tästä eteenpäin, meillä on vuosia puhuttu tämmöisestä lasten ehyestä koulupäivästä. Nyt me ollaan itse asiassa pääsemässä aika lähelle jo sitä, että kun tämä koulu ja LAPE ja myöskin tämä kolmas sektori saadaan mukaan, niin meillä on aidosti mahdollisuus luoda lapselle se ehyt koulupäivä. Että se ei ole ikään kuin sektoreittain tapahtuvaa, vaan se, että koko toiminta suunnitellaan sen ikään kuin 8 ja 17 väliin. Ja tämä on semmoinen elementti. Ja siinä meillä on ollut nyt aika vahvana kehityskaarena tämä vapaa-aikapalvelut osaksi sitä arkea, myös perusopetuksessa. Juuri niin kuin siellä Kalliolan koululla näitte eilen, miten toimijat sitä esitteli. Eli tämä on ollut se pitkän kaaren linja. Me ei ole toki tätä nostettu sille kauheasti framille, mutta tämä on ollut siinä taustalla se ajatus, mihin me ollaan pyritty. Ja sitten tässä vapaa-aikapalveluiden kokonaisuudessa, niin siinä on todellakin tehty monenlaista elementtiä, koska tämä on kuitenkin se kokonaisuus, joka, jos puhutaan hyvinvoinnin edistämisestä, niin
nyt kun se on sivistystointen alla, niin vapaa-aikapalvelut on se toimijasektori, jossa on edellytykset nimenomaan tämän hyvinvoinnin kehittämiselle. Meidän perusopetuksessa ja varhaiskasvatuksessa on lainsäädännöllä aika vahvasti ohjattu se toiminta, mikä on, mutta vapaa-aikapalvelut on se, mikä pystyy elämään, pystyy muokkautumaan, mutta se edellyttää sen, että meillä on rohkeutta siihen, että me lähdetään ikään kuin tarkastelemaan niitä ikään kuin aiempia toimintatapoja. Onko se sitten tämmöinen nuokkutoiminta tai onko se sitten joku hamahelmi askartelutilaisuus tai joku muu. Me on pyritty lähteä ihan toisesta näkökulmasta, eli lähdetään niistä elementeistä, missä vaikuttavuus saataisiin mahdollisimman suureksi. Ja tämä osallistaminen on yksi keskeinen elementti tätä, ja tähän on huomattavan laajalti pyritty tätä viemään läpi. Toki samalla tavoin niin kuin muukin, on lapsiparlamenttia, on nuorisovaltuustoa. Mutta se, minkä minä nostan aina etusijalle, on se, että meidän pitäisi pystyä näissä osallistamisissa osallistamaan aidosti. Ei pelkästään sillä tavoin, että me puhutaan kovasti. Mehän ollaan ehkä maailman mestareita Suomessa puhumaan ongelmista ja kuvaamaan niitä. Mä toivoisin, että meidän puheen tasolle nousisi myöskin se tekeminen ja niiden ratkaiseminen. Koska sitten me aletaan olla kohtuullisen kokonaisvaltaisia, jos puheesta päästäisiin konkreettisesti tekoihin. Ja tätä mä tarkoitan siinä, että nyt kun on lähdetty näitä viemään, niin meidän täytyy näitä meidän tapoja ja toimintoja ikään kuin miettiä ihan toisesta tavasta. Sieltä syntyy aina se keskustelu, että eihän me olla ennenkään tehty näin. No ei ole, mutta ei me olla ennen oltu tässä tilanteessakaan. Että nämä on vaan niitä elementtejä, jotka täytyy viedä eteenpäin. Tämä meidän yhteisökahvila, mihin meidän vapaa-aikapäällikkö tulee palaamaan, niin se on sijoitettu kirjastoon ja se toimii samalla tavalla myös nuorten työpajana. Mä oon provosoivasti sanonut tähän monta kertaa sellaiseen elementtiin. Mä en ole koskaan ymmärtänyt sitä, että miksi nuorten työpajat tai työpajat yleensä on sijoitettu jonnekin teollisuusalueen peräpeltihalliin. Että näin kun me otetaan niitä nuoria osaksi tätä yhteiskuntaa, sijoittamalla heidät mahdollisimman kauas ikään kuin näköpiiristä. Meillä ne on tässä kuntakeskuksessa, kirjastossa, tuossa missä kaikki muukin ihmiset on. Sieltä sitä lähdetään ponnistamaan tähän osaksi tätä yhteistä yhteiskuntaa. Ja siinä samalla saadaan myöskin hyvät kontaktit niin kuin kaikkeen ympäröivään yhteiskuntaan. Mutta mä nostan edelleen, itse asiassa kunnanjohtaja nosti tämän saman yhteisöllisen kirjaston, niin saako sitten vapaa-aikapäällikkö sitä vähän tuottaa vielä enemmän. Mutta siinä on keskeistä tämä, eli me pyritään luomaan tämä toiminta-alusta sille omalle tekemiselle kuntalaisesta lähtien. Eli ei sitä, että me tehdään heidän puolesta, vaan se, että me tarjotaan mahdollisuus. Annetaan alustaa, annetaan ikään kuin foorumi, jossa he sitten pystyy ikään kuin itse toimimaan. Meillä on toki hyvin hallussa tämä puolesta tekeminen. Nyt on ikään kuin funktiossa se, että miten me mahdollistetaan se oma tekeminen. Ja mä otan yhden esimerkin tästä hyvinvoinnin edistämisestä, missä minä olen yllättynyt ikään kuin siitä, että miten vähäisellä ikään kuin huomiolla tämä kokonaisuus todellisuudessa on ollut. Eli jos lähdetään tästä toimijoiden aktivoittamisesta, eli pyritään saamaan meidän kuntalaisia ja myöskin kansalaisia tässä suhteessa, niin tästä passiivisesta vaatimuskulttuurista ikään kuin semmoiseen itseehtoiseen, oma-aloitteiseen tekemiseen, niin se edellyttää sitä toimijoiden aktivoittamista. Me huudetaan aina kolmatta sektoria hyvin vahvasti apuun erilaisissa ikään kuin asioista. Kolmas sektori voisi tehdä sitä ja kolmas sektori voisi tehdä tätä. Niin mä otan esimerkin tästä, että silloin kun me mietittiin tätä tämmöistä elementtiä, niin kuin tähän viitattiin, että meillä on aika hyvät liikuntatilat, meillä on aika hyvin hallitilaa, meillä on hyvä ikään kuin infra kuntalaisten käyttää. Me perittiin myöskin aika paljon maksuja sitten näiltä yhdistyksiltä ja seuroilta käyttömaksuina vuokrina näistä tiloista. Me otettiin tämmöinen pilotti, että tarjotaankin maksuttomat tilat yhdistyksille ja seuroille. Niin, erityisesti oli alun perin painopisteenä lapset ja nuoret, eli sille harrastamiselle, mutta nyt on myös laajennettu tämän pilotin myötä sitä aikuisille harrastajille. Ja tämä on oikeastaan sellainen esimerkki, mikä oli mun mielestä hyvä dialogi ja prosessi, mitä Hollolassa käytiin. Eli me tarkasteltiin asiaa kumppanuuden näkökulmasta ja me mietittiin sitä, että onko kunta hyvä kumppani. Kun me tarjotaan tilat ja peritään niistä vuokrat ja sitten se yhdistys tai seura maksaa 2/3 budjetistaan sitten meille niitä tilavuokria. Näinkö se kumppani tekee?
Eli oli hiukan vähän semmoinen hassu tilanne, että eikö me sitä toimintaa pyöritä. Sitten kun me nostetaan tilavuokria, niin sitten ne yhdistykset nostaa niitä perheiltä ja lapsilta perittäviä maksuja ja vuoroja, että he pystyvät sen valmennustoimintaansa ja sen salivuorossa siellä sitten ikään kuin järjestämään. Tämähän tuntuu vähän nurinkuriselta toimintatavalta, varsinkin jos me sitten oikealla kädellä ollaan kutsumassa heitä, että lähdetään yhdessä ikään kuin tekemään tämmöistä hiukan kohdennettua ja strukturoitua toimintaa. No entäs sitten se lasten ja perheiden näkökulma? Aina tuotetaan ikään kuin harrastamisen kalleus ja vaativuus ja pitää tehdä sitä ja pitää tehdä tätä ja on talkoita ja on sitä. No mitä se tarkoittaa sitten sen lapsiperheelle ikään kuin se, jos heille ikään kuin kohdentuu sitten tosiasiassa ne kunnan ikään kuin perimät vuokrat? Ja sitten kunnan ja talouden näkökulmasta, onko sillä tosiasiassa kunnalle kuinka iso vaikuttavuus ja merkitys siitä, jos niitä tilavuokria on tai ei ole? Tämänkin kokoisessa kunnassa, joka ei ole ihan sieltä pienimmästä päästä, niin me puhutaan kuitenkin noin 130 000 euron potista, niin se ei välttämättä siinä 120-30 miljoonan budjetissa nyt hirvittävän suurta osaa näyttele. Eli tällekin asialle täytyy olla niin jonkunlainen balanssikeskustelu ja näkökulma. No nyt sitten kun lähdettiin tähän pilottiin, me laitettiin edellytyksenä ikään kuin näille maksuttomille tiloille. Huomatkaa, mä korostan maksuttomille tiloille, kun tietenkin seurat käyttää mielellään käsitettä ilmaiset tilat. Ja mä aina joudun sanomaan, että mikään ei ole tässä yhteiskunnassa ilmaista. Puhutaan ainoastaan maksullisesta tai maksuttomasta toiminnasta. Kumppanuuden näkökulmasta näille seuroille niin tuli ikään kuin vaade sitten, että me toivottiin, että he järjestää tämmöisiä matalan kynnyksen ryhmiä, toimintaryhmiä, jossa ei edellytetä ikään kuin seuran jäsenyyttä, vaan ihan pelkästään sitä kiinnostusta, että mä nyt haluan tulla sinne jumppa-tsumppa, mitä kaikkea siellä on, järjestetäänkään monenlaista salibändistä tanssikerhoja. Eli niitä kuntalaisia, joilla on minkäkinlaisia kynnyksiä, niin näitä kynnyksiä pyrittiin niin kuin kaikin keinoin madaltamaan. Toinen elementti, mitä me tarkastellaan, on se, että miten käy näiden seurojen perheiltä ja lapsilta perimien tilavuokrien. Laskeeko ne samassa suhteessa, kun heidän budjettiinsa ikään kuin tulee helpotusta tämän maksuttomuuden kautta. Nämä on kaksi keskeistä elementtiä. Ja te voitte hahmottaa nyt sen, että kun mä otan tähän siihen lopuksi tähän tämän osallisuuden, monipuolisuuden ja yhteisöllisyyden, niin miten lähestytään tällä hetkellä sitten sitä kuntaa, joka on aina tilanteesta riippuen, niin se voi olla kunnanjohtaja, se voi olla allekirjoittanut tai sitten se on joku abstrakti käsite. Eli mikä se kunta on, kuka se kunta on, kun kunta on päättänyt tällä tavalla. Tämä on tuottanut todella positiivisen, voisiko sanoa tämmöisen pärskeen kuntaan päin. Eli kunta nähdään entistäkin positiivisempana toimijana, kun lähdetään ainoastaan siitä mahdollistamisen näkökulmasta. Ja jos tämä yhdistetään tämmöisenä yksittäisenä toimenpiteenä sitten tähän hyvinvoinnin edistämiseen, niin voiko tämän konkreettisempaa itse asiassa ollakaan? Me aktivoidaan kuntalaisia. Me mahdollistetaan sitä omaehtoista toimintaa ja niin edelleen. Eli tämä on ollut se yksi keskeinen elementti tässä, että kuinka pienellä investoinnilla lopuksi saatiin vaikuttavuudeltaan tuhansia ihmisiä koskettava toiminta-alusta sille omalle tekemiselle, jossa ainoastaan se oma kekseliäisyys on, että pannaanko me sitten vaikka joku puulaakin porukka pystyy vaikka työpaikan kesken tai jotakin muuta. Mutta joka tapauksessa niin tilat on tätä aktiivisemmin käytettävissä. Ja ihan tähän loppuun sanoiksi, tämä hyvinvoinnin edistäminen, niin mä oon joutunut sanomaan tässä muutaman viime vuoden ajalla, kun näissä erilaisissa työryhmissä on ollut osallisena, että mitä se hyvinvointi oikeastaan on. Se on helpommin kohta määritellä, että mitä se ei ole, koska tälle ikään kuin entiselle sivistystoimelle, nykyiselle hyvinvoinnin palvelualueelle, niin itse asiassa kaikki on sitä hyvinvointia. Aikaisemmin puhuttiin lähinnä terveyden ja ikään kuin liikunnan edistämisen kautta tapahtuvasta hyvinvoinnista. Nyt on siihen tullut myöskin vahvasti mukaan kulttuuri, myöskin muunlainen tukeminen. Ja esimerkkinä ehkä monta kuntaa koskettavasta tämmöistä haasteellisesta pienestä elementistä, mutta mä tiedän, että se aiheuttaa suuria tunteita, niin otanpa tämmöisen yhden hyvinvoinnin pienen osasen, tämmöinen maton kutojien porukka, jotka ikään kuin aina tarvitsee ne tilat jossain, minne sitten ne matonkutoimistelineet pitää olla. Se on heille äärimmäisen iso hyvinvointitekijä, myöskin niin sosiaalisessa kuin toiminnallisessa mielessä. Eli
hyvinvoinnin käsite on meille tullut aika laajana kontekstina tässä ihan muutaman vuoden ajalla. Ja tiedän, että tämä kohtaa ihan samalla lailla kaikkia kuntia ja toimijoita. Ja senpä takia mä kannustankin siihen, että tämä ihan sama tarkastelu tässä ikään kuin laajemmassa kontekstissa, niin pitäisi ulottaa myös näihin työkaluihin, millä me näitä töitä tehdään, ja erityisesti näihin toimintapoihin, koska niissä on meillä edelleenkin perkaamista aika tavalla. Ja näitä prosesseja, mitä nyt tässä toivottavasti Hollolasta olette saanut näkökulmaa, niin niihin me on pyritty aika lailla niin kuin ennakkoluulottomasti ja kohtuullisen rohkeastikin ikään kuin tarttumaan, että millä kaikilla elementeillä me tässä ollaan oltu liikkeellä ja ollaan myöskin jatkossa. Ja tämä on yksi esimerkki vaan, minkä mä nostan näistä meidän kymmenistä eri toimintatavan muutoksista, jossa vähän muutettiin tulokulmaa, niin lopputulos näyttää olevan aivan toisenlainen. Tämä on meillä nyt vakiintumassa, tai päättäjät ei ole vielä päättänyt, mutta tuun esittämään sitä, että me vakiinnutetaan tämä pilotti nyt käytännöksi toistaiseksi voimassa olemana, eli lähdetään tätä viemään eteenpäin. Mutta tämä näin tiivistetysti, niin toivottavasti mä tässä rypistyksessä pyrin saamaan. Mielelläni ottaisin kysymyksiä ja kommentteja vastaan, miten te tätä näkökulmaa tarkastelette. Kiitoksia Matti, viisaista sanoista.